Ah, jee, yeah. Hannigan, ei hätää, me löydettiin Ashley. Eikö Louis? Sorry, I screwed up. Come to my rescue, Prince Charming. I'll show you charming, pal. Come on, I'm in the ballroom past the courtyard. Don't be late to the dance. Joo, en minä olisi ikinä myössä tanssijaisesta. Mun tanssi alkaa vipattanut siihen tahtiin, että mä jopa näytän, mitä se tehdään Baasille. Kato, vapa! Ashley, haluatko lähteä mukaan tanssijaisiin? Sulla on ainakin tamineita sitä varten. Niin on mullakin. Luotiliivi. Mutta vihdoin me löydettiin Ashley. Yes. Ja nyt me voidaan lähteä tätä menee. Oikeastaan tuolta me tultiin, joten lähdetään toiseen suuntaan. Anteeksi, Ashley. Väärä ovi. Juhuu. 2/3 on paikalla. Minä ja Ashley. Missä on Louis? Miksi tää näyttää vähän niin kuin labyrintiltä? Hallo? Hei, täällä on korppeja. Arvoisin, että tänne kiitos! Kato, sain 2 niistä. Olisiko ne kaikki voinut saada jollain... flashyllä muut? Tai granaatilla? Totta. Okei, okay, saat mennä sinne ylös. Entä jos mä menen ensin? Mitä täällä on? Vipu? Tää tekee mitä? Laskee viirit. Joo, mä näen kans saman, mutta ei kaikki liput. Tai kaikki viirit. Oi, täällä on lisää tavaraa. Ei ku onko. Tätä myös tarkoitti. Tää näytti labyrintiltä. Oi, mikä käärme! Ai säkeli. Hyvä. Siitä saadaan massia. Ja täältä löytyy nyt... Täältä löytyy naatteja todella paljon ja se ei oikein enteile hyvästä. Kaikki kokemukset, mitä mulla on siitä, että luuttia annetaan... Ei, jou. Nope. Ei. Miksi täällä pitää olla nopeita vihollisia? Minne se meni se koira? Ei, stop. Stop! Ah. Mun mielestä mä en edes osunut siihen, mutta okei. Okay. Hetkinen, mä kuulen täällä tota... First aid, mutta mä kuulen täällä... Missä se on? Kato tuolla. Pitääkö meidän löytää siis tyyliin yksi vipu vielä lisää? Oh! Lisää koiri. I don't like this. Hello? Oh no. Ne on kaltareiden takana. Ette te sieltä pääse. Pysytte siellä. Eikä pysy! Keep your dogs on a leash, people. Mitä tuolle koiralle tapahtuu? Minne se lähti? Okei, okay, hyvä. One down. Mut se toinen ampasi jonnekin. Okei, okay, se on tossa. No, pitäkää koiranne aisoista. Kuka päästi koirat tulos? No. Sulonen karvapallo siellä kans. Pysy siellä. Se oli varoitus. Sun piti pysyä siellä. Hyvä. Jos täällä tulee vaan koiria, niin mä pystyn kyllä handlaa tän. Se ei oo paha. Täältä pääsee sisälle. Yeah! Katotaas mitä tuliaisia viedään Louisille. Sakkilauta. Sillä on pakko olla arvoa. Okei. Jatketaan me matkaa tänne. Voisiko tuolla olla vipu? Luulisin. Joo. Nice. Ja sieltä lasketaan loput piirit. Tai sitten meidän pitää löytää vielä yksi. Okei. Hetkinen. Tuossa on arkku. Mitä mä ton saan? Menemällä ehkä tänne. Siellä näkyy myös se koira. I know. Mä näin sen. Älä juokse karkuun! Nyt loppuu tommonen edes taas ravaaminen. Ai että. Se oli nopea lopetus. Hyvä. Just näin nää pitäisi tehdä. Ei jää kitumaan. Täällä on tikka. Hetkinen, mutta me ollaan tultu nyt... Oh no. Me tultiin just ympyrä.
Missä se on se kolmas? Mä en oo oikein hyvä näissä läpyrinteissä. Mä jotenkin omaan sellaisen aika... No ei se nyt niinku huono suuntavaisto ole, mutta ehkä semmonen keskinkertainen suuntavaisto. Esimerkiksi jos mä kulkisin metsässä yksin, ilman kompassia. Mä saattaisin kulkea ympyrää. Pitkän ajan jälkeen. Mun suuntavaisto... Oh no. Natti valmiiksi. Tulkaa vaan. Tulkaa vaan. Läpi vaan. Oh no, tää ei taida edes toimia. No mitä sit? Tää ei mennyt kyllä nyt yhtään suunnitelmien mukaan. Hyvä. Joo, mä näen sut siellä. Mä näen sut siellä, kyllä. Jep. Die. Meidän pitää löytää se kolmas torni vielä. Eikö se on tuossa? Eihän mä en mitään tornia tarvinnutkaan etsiä. Noin. Ja se on auki. Mitä? Ei mun puukko hajos. Okei, okay. Eli mikä siis järjestys? Ashley? Ashley? Pitääks sun... Pitää sit... okei. Okay. Ja sit mä menen täältä läpi. Niinku tänne. Ja... Mitä nyt? Joo, olen varovainen, kiitos huolenpidosta, Ashley. Droppaanko mä sitten tänne? Täytyykö sitä samaa aikaa pitää vai... No, en mä tiedä, minne sä oot menossa. Olisiko pitänyt mennä tohon? Onko mä tyhmä? Eli kokeillaan se nyt uudestaan. Here, hold this down. Okay. Pidäpä sitä nyt siinä. Eli jos mä nyt sitten menen tästä vielä suoraan. Joo, täältä pääsee tänne. Ja täällä on viimeinen vipu. Noni, tänne mun piti mennä. Viimeiset viirit alas. Abum. Ja sieltä aukeaa kalterit. Hienoa. Now we can finally get out of this maze. Ja nyt mä voin droppaa tästä alas. Ei. I know! Ashley! Hei! Minne ne meni? Ne on muuten Ashleyn kipus. Alas. Mitä? Mikä nilkki? Kämppi vaan tässä. Kuka sanoi, että täällä voi kämppiä? Ashley! Tullaan! Loppu! Nyt mun pitää oikeasti selvittää, että minnepä mun pitää mennä samaan aikaan. Noni, hei! Laske alas hänet. Varoitin. Wuppau! Ketään muita? Kuka haluaa? Ai sä haluut vielä. Okei. Okay. What the? Miten sä voit ton iskun jälkeen vielä hengittää? Saakeli, mä ihmettelin mikä ääni. Ei. Näitä on lisää täällä. Jep, nyt tää tarvii naattia. Tää tarvii naattia. Ampum, Ghost Dynamite. No nyt. Haihtuuko nää savuna ilmaa? Senkö takia täällä haisee niin pahalle, kun te haihdutte ilmaa? Boom. Roasted. Sitten näistä ovista sisälle ja Luis, paras olla täällä. Tää näyttää siltä, että tää voisi olla jo. Ballroom. Mutta täällä on myöskin jotain muuta. Täällä on kauppias täällä huoneessa varmaan. Kato! Sivutehtävä. Blue Meridians. 13 tonnia tosta shakkilaudasta. Se kelpaa. Aina toi Viper myöskin. Noin. Mua houkuttelis toi uusi case upgrade. Mutta... Mun täytyy korjata toi puukko. Ja myöskin armori. Ja... Sitten me voitais laittaa vielä... Ehkä me laitetaan Red Nineen vähän tota niin...
Poveria. Vai Rate of Fire? Rate of Fire on vähän heikko siinä, joten otetaan sitä. Ja sitten Reload Speed. Täällä on taas tämmönen. Mitä tohon menee? Tommonen blokki. Mitäs tän ove takana? Mikä täällä on? Sala de audiencias. Minne tää vie? Mä jotenkin haluan ottaa selvää. Ois kiva tämmönen pikku huviajelu tähän. Tähän väliin Ashleyn kanssa. Mutta missä? Onks tää niinku Gringotts? Ja missä on minun holvi? Haloo? Tää johdatti aivan tuntemattoman paikkaan. Pääskö tältä tavallaan niinku oikaiseen jonnekin linnan eri puolelle? Okei, täällä on joku lista eri parasiiteista. Dicrocoelium. Onks tää joku äiti parasiitti? Galactoso mom. Leucoc lordium. Yes, se on minun lempinimeni ranskaksi. I am le coq lord dium. Eli mitä löytyy oven takaa täältä? Me ollaan nyt aivan jossain eri paikassa linnaa. Tuolla oli toi merchant, eli me tultiin niinku tuolta, se oikaisee, joo, linnan tälle puolelle. No eihän meillä täällä mitään virkaa ole. Mennään takaisin. Mut täällä oli myös tää hissi. Mennäänkö tänne, Ashley? Tähän tarvitaan kaksi ihmistä. Painamaan hissin nappulaa. Ai siellä oli oikeesti toinen nappi. Painettiin yhtä aikaa sitä. Jee, jee, jee. Täällä taas. Käydään tekemässä pari haastetta. Haetaan vähän tokeneet. Saadaan vähän charmeja. Tässä on joku niinku SMG-haaste. Noni. Come on. Pärre. Kai noikin pitää tuhota. Noi pitää tuhota tuolta niinku tynnyri takaa. Noi. Samoin noi. Koirat. Tota ei saa tuhota, joten ammutaan noin. Tuolta no... Oh no! Reload time! Ah yeah, I'm ready! Oh no! Tässä pitää oikeasti katsoa, mitä ampuu. Noin. Noin. Tuolta vielä toi koira pois. Nice. Kaksi tokenia sieltä. Kiitti. Oo, sä siellä kattelet oikein. Hyvä, Leon. Hyvä. Mitä saadaan kaksi kultasta ja yksi tämmönen hopeinen? Saadaanko me joku S-tierin purkkapallo? Okei. Okay. 20% melee critical hit rate. Nyt saatiin 5% alennukset kaikista upgradeista. Tänne vaan jokainen purkkapallo. Kerää koko sarja. Maria! 50% Magnum Ammo Craft bonus. Kumman mä haluan laittaa? Ehkä toi jos kuitenkin. Mm. Nyt siinä on hyvät charmit. Nyt ne tanssiaiset ja nyt se Louis. Missä se on? Okei, tää on joku kolmipäinen. Mikä tää on? Mitä se esittää? Hei, täällä on sivutehtävä jälleen kerran. Okei, rottia. Elikkä rottia ja medaljonkeja. Molempia pitäisi niinku hunttailla. Oikeastaan mä näen tuolla yhden. Eikö tossa ole medaljonki? On. Noin. Se sieltä pois. No ensinnäkin tää on hyvä juttu, että päästiin pois niistä kammottavista kidutustyrmistä. Vähän tälleen niinku ylellisimpiin tiloihin. Tsekatkaa nyt tätä miljöötä. Ai saakeli. Ja mikään taulu ei sitten katsellaan seuraa. Kaikkialla on näitä tauluja. Haloo? Täältä pitäisi nyt niinku löytää se jonkin patsaan pää. Onko se tuolla? No siellä ainakin jokin olento. Ah, kato. What up? Oh no. Mitä te teette nyt? Wait! Wait! Ei tää tälleen... Nyt! Ette te voi tämmösiä ansoja meille tehdä. Jee, shut up! Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Miks se menee... Ammo sitä perseeseen? Oi!
Ai saakeli, kun alkaa särkeä päätä. Oh my god. Flashy. Flashy! Yes. Mä saan tuhottua noin nimittäin kertaheitolla. Ja myös aika hyvällä ja näitä. Joo joo joo. I am watching out. Sinä kans. Et vie Ashleytä minnekään. Takaisin sieltä. Onko mahdollista olla toi kaveri hiljaiseksi jotenkin? Mistä mä pääsen? Tähän mä pääsen ylös. Tänne. Hello. Älä tönii mua. Toi on tosi epäreilu, että toinen on vastassa täällä heti töniimässä. Mä menen tästä ohi vaan. Väistä! Ammuka sua perseeseen. Ah! Miks täällä on nyt näin paljon näitä kavereita? Mä menen ohi. Mä menen tänne. Surprise! Ei, se on surprise! Tää kaveri kuolee nyt. Oh no. Mä en tiedä mitä mä tein. Mä en todellakaan tiedä mitä mä tein, mutta mä tein varmaan jotain oikein. Oota Ashley! Taas sä oot täällä kämppimässä. Yes! Lasketko Ashley alas? Lasketko? Mä roitin kerran. Okei, nyt mä juoksen vähän matkaa karkuun. Ammoja. Ammoja tänne. Kiitos. Resurssit kantoon. Tossa oli kans flashy. Mä käytän sen muuten. Heitä se flashy. Siihen niin. Karate! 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 Mitä sä yrität sillä kädellä? Vie sulta toisenkin. Oota Ashley! Oota! Ai kattis, täällä on hyvä luutti. Nam. Joo, just läpsi sitä sinne. Näytä sille. Noni. Kaikki ok. Tää ovi. Me nostettiin tää taso takaisin ylös. Ja me saadaan toi... Mikäli... Onko toi joku... Oinanpää? Vuohi? Joo, totta kai se on vuohi. Hetki. Quickscope. Alright, alright! Tulkaa tänne, Quickscope. Sinä siellä yrittää se kilven takana. Joo, Quickscope. Mä teen reijän sen sun kilveen ensin. Quickscope. Tuutko vielä? Quickscope. Quickscope. Okei. Okay. Nyt riitti. Annoit mulle pikkusorme. Mut mä vein koko käde. Ai niinku tää on yks päistä. Aaaa. Niin tietysti, mä jo unohdin, että tarvii kolme. Eli sit mennään varmaan tänne. Halo? Voisko... Yksi olla helposti saatavilla. Täällä oli muuten rottia. Jep. Miksi mä voin puukottaa? Ai niin kun mulla on puukko rikki. Sit se hoidetaan noin. Viimeinen ehtoollinen teille, kenties. Jos te ette kuullu, niin Leon on talossa. Tuolta pitää saada toi käärmeen pää. Ja miten lasketaan noi kalterit? Oh? No thanks. Alkaa hyvä. Here you go, madam. Ja mä menen tänne puolelle. Syödäänpä siis. Pling! Huh? Mikä homma? Nothing's happening. Jep, missä tarjoilija? Tää piti olla fine dining mesta. Bling bong. Lim lim. So, you do a lot of missions like this? Meidän pitää valita well, tietyt paikat. But I'm not used to having such good company. Compliment? Take it however you want.
Pitääkö mennä semmosiin, missä on tota ruokaa tai toi leipä? Blimblom. Ei. Okei, onks tähän jotain vinkkiä? Koska tuntuu, että niinku tähän ei annettu mitään alustusta. Pitääkö tää jotenkin ite vaan päätellä? Täällä on... Mitähän rypäleitä noi on? Tutko Ashley vaikka tänne? Kokeillaan tätä. Pitääkö me olla eri pöydissä? Tää on oikeastaan... Tuu tänne. Oh my god, mitä sä vihellät kun koiralle? Leon! Have a seat. Have a seat. Hang on. Siinä on kato leipä. Ja sit täällä on leipä. Jos me mennään niinku näin. Eri pöytiin. Voisko tää toimii? Pitääkö löytää saman taajuiset kellot? Entä nää? Ei todellakaan oo. Oi! Ja tuolla medaljonkin. Okei. Hyvä juttu. Mutta mä en käsitä tätä. Täällä on nyt niin monta vaihtoehtoa, mitkä on mahdollista olla eri tavalla, niin... Onko täällä jotain, mikä kertois vähän? Help! Ei nuokaa auta asiaa. Täällä on niinku leipä, tyhjälautanen, leipä, rypäle. Tyhjä, leipä, rypäle, leipä. Pitääkö me mennä tyhjiin? Ashley. Okei. Olisiko se jopa niin? Kaikissa muissa tavallaan on jo jotain. Tähä? Jos tää ei oo se oikea vaihtoehto, niin sit mä keksin mikä ois. Wait. Onko tää vinkki? Eli... Pitääkö mun mennä istumaan pöytä, missä on leipä? Ashley istuu, missä on tyhjä lautanen, ja mä tarviin niinku leivän. Eli... Blimblom? Mä en ymmärrä! Miksi mä en ymmärrä? Hetkinen, tossa joku pullokin vielä. Onks niitä pullojakin täällä? On! Okei. Se oli väärä paikka. Elikkä tähän. Noni. Nyt pitäisi olla kaikki oikein. Leon! Kato! Kyllä se vaan tuntuu hyvältä, kun nää itse pähkäilee. Mutta tää oli oikeastaan niinku vaikein puzzle tähän mennessä. Sieltä saadaan toinen pää. Viedään sekin paikoilleen. We are moving! Sitten tarvitaan enää yksi. Se isoin pää. Ja se on varmaan jokin leijonan pää. Mistä se löytyy? Mä näen medaljongin! Nice! Ja tuolla on kans yksi. Hetkinen, täällä on ovi. Yes! Hello! Hey, Leon, there's some armor. Bet you could use it like a bulletproof vest. Little old-fashioned for my taste. Too bad. I think you'd look pretty dashing. Aha, koska mä oon prinssi uljas ja mä tarvin ton ritarin. Joo, ymmärrän. Eiks mä voisi heittää ääsille tollaista harniskaa niskaan, niin se olisi turvassa. Ensinnäkään kukaan jaksaisi nostaa sitä. No harniset painaa varmaan joku 40 kiloa. Eli tästäkö päästään ulos? Ei, se ei ollutkaan mikään. Eli jatketaan matkaa tänne. Haloo? Juhuu! Me voidaan laskea ne tikkaat varmaan täältä. Ei ku... Aa! Tää olikin ihan eri paikka! Se on tuolla se leijonanpää. Eli... Sä oikeastaan tiedät jo homman kuvio. Sä oot täällä yläparvella oottelemassa, nautit showsta, ja mä hyppään tonne alas. Ymmärrän. Meillä on omat roolimme. Sinne niin. Ja boss fight. Ashley, stay up there! Okei, be careful! Pää alas! Noi! Viimeinen medaljonki. That's all of them. Hyvä.
Mä kerään joka ikisen vaasin, tai hajotan ne, ja kerään ne asiat, ennen kuin mä otan ton leijonan pää. Se triggeröi jotain, mutta mitä se triggeröi? Ei oteta siitä selvää vielä. Mä voin vetää myös... siihen tarvitaan kaksi pelaajaa. Totta. Siitä päästään pois. Mutta nyt. Let the show begin! Ritarit! Come on, you can't be serious. Mitä? Okei, nyt tähän tarvitaan niinku ammuntatarkkuuttakin. Niinkö? Joo, ei. Ei, miksi ne ritarit? Come on! Ai saakeli. Nyt mulla kerrankin on helttiä hyvin. Vetään tollanen. Onko meillä pläsyä? Meillä ei naatteja. Mitä? Ai ne ei tykkää liekistä. Missä täällä on liekkiä lisää? Come on! 2/ mitä? Tehty. Sehän ei ollut tässä vielä. Jep. Okei, ne tykkää näistä liekeistä. Voinko mä ottaa sit niitä jotenkin vai mikä? Ei, come on. Miksi mä voin ottaa niitä käteen, jos ne ei tykkää tästä? Okay. Nyt! Jee, yeah, polvistu. Polvista kuningas Leonan talos. Hyvä. Se heittää noita. Ashley heittää noita. Mitä hemmettiin? Sitä hyötyä. Okei, se oli vähän lievästi ja ilkeästi sanottu, mutta siis... siitä tuntuu ensimmäistä kertaa. Noniin. Onko sitten viimeiset kaksi ritaria vielä? Ei kun viimeiset kolme. Ashley! Nyt olisi hyvä aika heittää niitä! Nyt taas erittäin hyvä aika heittää niitä. Yes. Go to hell. Ja nää molemmat. Niihin molempiin potku. Seis. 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 Onks mulla... mulla on haulikkokin. Miksi mä sitä käytän? Onko mä tyhmä? Aijaa! Ohi. Noin. Okei. Okay. Selvä. Hyppää vaan, Ashley. Yeah. Nighty night. Come on down. Hyppää käsivarsilleni. My hero. No niin. Prinssi Uljas. Ja täältä päästään nyt pois. Viimeinen pää paikoille. Nykäse hännästä, Ashley. Ja let's go. Aarteiden kautta vielä. No minä kelpuutan nämä. Mä löysin sen kuution. Turpa kiirotta, vaikka et vikissykkää vielä, mutta silti. Anteeksi. Okei. Eli nyt ovi auki pääpaikoilleen. Ei vaan ensin käydään täällä. Hello. Täällä oli tämä. Tohon laitetaan tää kuutio. Sitten kun me käännetään tää vielä oikein päin, joka on näin. Niin mitä näistä saa? I'll take it. Joo. Meillä ei tosi mitään jalokiviä yhdistää näihin. Joten ne saa ottaa vielä. Viimeinen pää siihen. Joka on siinä. Ja mitä tapahtuu tästä? Päästäänkö me sinne ballroomiin vai... kuinka... hemmetin pitkä tää matka sinne on.
No sieltä ne läpsyttelee. Portaat. Stay back. Mitä? Run. Now. Okay, minkä kaverin kanssa mä jään tänne kahdestaan vai? Miksei mun taistelu näytä tolta? Päästäänkö me pelaamaan Ashleyllä? Rescue Leon! Okei. Okay. Haistakaa paska siellä oven takana, kato minä hoidan tän vielä. Nice. Okei. Okay. Oh no, ei lyhtyä. Ah. Se avaa oikeesti oven tänne. Hello? Okei, tiedättekö nyt? Nyt tässä on sitä kauhun tuntua. Sitä sellaista niin kuin vaarallisen kauhun tuntua. Koska meillä ei ole aseita. Synkkä pimeys ja meillä on vaan kädessä lyhty. Niin tää tunnelma muuttui oikeesti, joo. Tää muuttui ihan täysin. Rotta. Voinko vaan tuhota sen rota? Mä olisin tarvinnut sivutehtävää yhden rotan vielä. Oh no. Hello? Easy, paikkari tari. Sulla on hieno helma muuten siellä alla. Okei, okay. Mitä on täällä? Wait, the hidden mausoleum. The resting forebears answer to the chosen time. If it is the Lord's blessing you seek, have courage and fear no darkness. Mitä jos ei ole kumpaakaan niistä? Chosen time, chosen time. Mä en saa hajotettua noita vaaseakaan enää. Aika. Mikä voisi olla aika? Kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä. The hands move. Ei sitten. Chosen time. Mitä kello on tuossa? En mä tiedä. Mä veikkaan, että me löydetään ehkä vastaus täältä sinne. Hello? Täältä kirjastosta. Ui saakeli. Kirjastosta meidän pitää löytää nyt jokin vinkki. Sinne päästään avaimella. Herra Haikara, voitteko auttaa? Mikä on chosen time? Nää on kammottavia kyllä nää. Mikä liikkuu? Eikä se lyhty ole mikä piti ääni. Hello? Hello? Mikä tää on? Ah. Okei, tonne päästään ilman lyhtyä. Onko täällä chosen time? Ja mitäs tämä kampee? Portaat ylös. No joo, kyllä. Otetaan tää lyhty mukaan. Hemmetin kaapuhahmot. Okei. Täällä on pakko olla varmaan sitten vastaus siihen, mikä se on se valittu aika. Eikö siinä on avainnut? Punch of keys. Mikä oli? Voi fuck. Juhu. What is that? What is that? No mennään tänne. Se on ritari. Mutta miten me päästään se ohi? Oh my god. I'm running! I am running!
Juoksi! Yksi niistä avaimista sopi tähän. Mikä helvetti se avain on? What the fuck, mikä se on? Tämä? Joo, tämä se on. Pakko olla. Siinä on sama symboli. Mene! Nappi! Ai saakeli. Miksi se pakokauhu on aina pahin kaikesta? Noni. Lian? Nyt kaipais vähän auttava kättä. Voisiko se Luises olla täällä? Kaveri, joka feidaa meidät aina. Okei. Okay. Nyt täällä on turvallista. Koska täällä on valoa. Leon? Ashley, okei. Okay. Se on ton portin takana. Hyvä. Oh my god. Mikä vaakuna siihen menee? The key to getting out of this confounded place is the Salazar's family insignia. To find it, I must venture to where that cursed armor awaits, the underground mausoleum. Kiva. Hei, tässä on tää. Me ei voida käyttää sitä. Okei. Okay. Ja täällä on taas viisarit. It's broken. Se on rikki. Mitä hemmettiä? Maybe. Noni, me löydettiin nyt se aika. Ja sieltä 11.04. Yes. Ovi auki. Joo. Me nähtiin kyllä se aiemmin se toinen kello. Mutta se, että missä se sijaitsee. Mä oon jo suoraan sanottuna vähän hävittänyt suuntavaistani. Ei! Mennään takas. Ei, se hissi johda mihinkään. Mitä persettä mä nyt teen? Oh my god. Mikä tila täällä on? Ai, täällä on arkku. Käykö siihen jokin avain? Siivet? Onko tässä siivet? Tossa ehkä siivet. Mitä siellä on? Ah, Sapphire. Kiitos. Mutta miten mä pääsen ohi siitä? Nehän ei pidä valosta. Mutta riittääkö tää oikeesti niinku valon lähteenä? Pysy kaukana! Seis! Mulla on valoa! Hyvä. Pysy siinä. Oh no. Pemputa sitä vipua. Ja sinne nyt! Seis! Seis! Okei, okay, hyvä. Missä se kello oli? Oh my fucking god. Missä se kello oli? Oliko se jossain täällä? Se oli ehkä täällä. Muistako mä oikein? Oliko se täällä? Mä kuulen kello. Tossa. 11.04. Kello ei ollut 3, mutta kyllä ne vielä pelata pitää. Siinä. Bum. Se ei saa aukene. Ei tuu tänne. Mä oon turvassa. Perusanani! Mitä helvet? Ovi auki. Ovi auki. Nyt mennään tyrmään. Älä sano, että noin johtaa niinku joka mestaan. Ne ei jätä mua rauhaa. Ja hissillä nyt ylös. No. Ovi! Mene! Ette tuu tänne, vilkit. Au. Terve! Mitään täällä? Lisää ritareita. Kuka ei liiku? Kuka kehtaakaan liikkua, niin valaisen teidän tien. Ehkä mä pääsen vaan suoraan tonne. Mut miten tää on mahdollista tehdä
Ashleyllä tää homma. Mun pitäis niinku... valaista... tai pimputtaa näitä. Ai niin joo, tottakai. Tossa ne vivut. Mitä siihen tarvittiin? Siihen tarvittiin... kotka, sit tollanen sarvipää ja... ei oo merihevonen, mut aika lähellä sitä. Tossa on käärme, sitä ei. Elikkä sit se on tavallaan nää kolme muut. Joo. Tuosta yksi. Seis! This sucks. Se on oikeastaan erittäin hyvin sanottu. Tuo! Ja sit tuolla viimeinen. Mä näen sen! Vedä se! Ovi auki! Nyt! Seis! Pysähtykää nyt, jumakau! Seis! Ovi auki! Mä en tiedä mitä mun pitää tehdä. Miksi se on auki se ovi? Mitä? Oh my god. Mitä mä oon tehnyt väärin? Oikeesti mitä mä oon tehnyt väärin? Ne kaikki palaa siellä. What? Pitääkö mun vielä jostain vivusta vetää vai mikä homma? Kattokaa nyt. Ne palaa. Ai siellä on käärme vielä. Voi. Fuck. Nykä se. Mä en huomannut sitä käärmettä. Mä oletin, että siihen tarvitaan kolme. Ne kaikki piti käyttää. Seis! Ja sit mennään. Hano! Täällä on joku kultainen armori. Mennään senkin ohi. Ei ritareita enää. Stop! Täällä on lisää lyhtyjä. Aa, nyt tarvitaan eri symbolit. Hetkinen. Mistä mä tiedän, mihin tulee mikäkin? Elikkä... ei toi, vaan vaihdetaan nää vielä päikseen. Siitä. Ja sit toi tuohon. Ja se sama aukene. Pitääkö nää vielä vaihtaa päikseen? Miksi? Sehän on sama kuvio. Ai, toinen oli täysi kuu. Okei. Ja siellä on se laatta. Oh my god, ja mikä matka on takaisin? No, don't go out. No. Lyhdyt saa jäädä. Ei, miksi ne on tässä? Miksi ne on tossa ovella? Tää on epäreilua. Käärme avain, joo. Mitä mun pitäis tässä muka... ne oli tarkoituksella siinä. Meidän pitää kyykkiä täällä. Mähän ala yhtään kyykkimään. Ei, se ei oo mun tapa edetä. Mä juoksen. Ja mä huudan ne juoksen! Hissi! Nyt paras. Aueta se ovi.
Oh my god. Leon! Mä oon done! Ei! Mä en halua olla enää rohkee! Ei! Mitä mä nyt menen? Mun täytyy jotenkin tässä vaan jukettaa tää. Jep! Hanaa! Mä en muista yhtään missä on se vaakuna. Minne se vaakuna menee? Tänne näin. Tänne kirjastoon. Ja täältä kirjastosta menee portaat. Ainakin pitäis mennä. Nope, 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 nope. Minne mun pitää mennä? Tänne! Ja portaat ylös. Oh my god. Mä kuulen ne takaa. Mulla itellä joutuu pidättää hengitystä itekin. Tuo äkkiä toi vaakuna tohon. Ja onko se siinä? Leon! Ashley. Are you all right? Yeah. Give me a sec. I'll get you out. Olisiko se vipu siinä? Joku sluibailee siinä. Emmetin raksaukot ja kahvitauko. Ah. Hey. Try this. Hei, jonnekin viemäri saman tien avain. Make it down. And catch you. So? Tämä oli pakokauhun täyteinen jakso, joten paetaan yhdessä kohti huomista ja odotellaan uutta videoa silloin. Tää lakka täällä. Hei hei!